Akakapuutto tappoi heidät. Akakapuutto tappoi sinun isäsi, Hopeanuoli. Me kuolemme viluun ja nälkään. Me kuolemme tänne. Kuolet, jos menet tuonne ulos. Tapa minut, jos haluat. Riki, minä vannon, että sinä et kuollut turhaan. 5 vuotta sitten Akakapuutto tappoi Rikin isän Shiruun. Molemmat kohtasivat kuoleman lumisilla vuorilla. Kyläläiset pelkäsivät mustaa Akakapuutto-karhua kuollakseen. Minä tapan sinut, jos sinä tapat sen isoisä. Ja se kuoli siihen paikkaan. Hyvä, että se syö, muuten se olisi kuollut. Isoisä, sinä tapaat Hopeanuolen. Muistatteko pormestarin, jonka karhu tappoi? Te ette selviä. Hyvä kiväri ei yksin riitä Akakapuuton tappamiseksi. Päästä irti, muuten se tappaa sinut. Nyt olen kostanut isäni kuolemaan. Vihdoinkin se on kuollut. Uskomatonta, että Akakapuutto on kuollut. Ei edes kuolema. Se rakastaa tappamista. Se tuijottaa heitä ainoalla silmällään kuin kertoakseen, että aikoo tappaa heidät kaikki. Se tappaa sinut. Daisuki voi vain odottaa kuolemaa. Se kamppailee elämästä ja kuolemasta. En lähde ennen kuin Akakapuutto on kuollut. Kyllä minä sen tapan. Lähietäisyydeltä voi tappaa karhun. Se on tosissaan. Se haluaa, että me yhdessä tapamme Akakapuuton. Minä tapan Akakapuuton. Nyt se makaa maassa hänen edessään kuolleena kuin kivi. Se oli ensimmäinen kerta, kun Daisuki tappoi eläimen. Sillä voi tappaa vaikka vasten tahtoaan. Se tappaa sinut! Nyt minä tapan sinut, Akakapuutto. Minä tapan sinut, Akakapuutto. Hopeanuoli, se on kuollut. Mehän tapoimme sen. Minä tapoin niiden äidin. Se olisi tappanut meidät, jos emme olisi tappaneet sitä. Te olette liian pieniä tapettavaksi. Se ei voi ymmärtää, miksi Jonin piti tappaa vieton karhunpoika. Siksi se mielestään teki oikein tappaessaan karhunpojan. Mutta minä halusin kostaa karhulle, joka tappoi Hopeanuolen isän. Me tapamme Akakapuuton yhdessä, Hopeanuoli. Minä aion tappaa Akakapuuton. Se on tappanut 7 metsätyöntekijää. Toinen niistä on tappanut 7 ihmistä. Karhut täytyy tappaa niin pian kuin mahdollista. Ja silloin ne tappavat meidät. Sinun täytyy tappaa Akakapuutto. Akakapuutto ei tappanut Madaraa. Minä aion tappaa Akakapuuton. Minä olen päättänyt tappaa Akakapuuton. Minä sen tapan. Ehkä karhu yrittää viedä peuran, jonka villikoirat ovat tappaneet, ja ne tappoivat karhun. Villikoirien johtaja katselee ylpeänä alas veriselle näyttämölle, jossa 2 eläintä makaa kuolleena. Se hyökkäsi yhden koiran kimppuun ja tappoi sen. Minä tapan sen. Se kuolee, jos se yrittää hypätä. Et selviä siitä, Hopeanuoli. Sinä kuolet. Minä tapan tämän kirotun karhun. Ylpeys koituu sen kuolemaksi. Se on tyhmä, mutta liian arvokas kuolemaan. Pentu on uskomaton. Se ei saa kuolla. Karhu hyökkäsi ja tappoi yhden meistä. Pure sinut kuoliaksi, valehtelija. Oletko valmis kuolemaan? Minä tapan sinut. Mutta minun isäni hän kuoli. Sen ystävät kuolevat yksi toisensa jälkeen. Kaikki sen ystävät ovat kuolleet. Mutta luulen, että ehdimme tappaa karhut ennen kuin villikoirat kokoavat joukkonsa. Hopeanuoli on saanut kovan koulutuksen, jotta se selviäisi vaikeasta taistelusta hirvittävää Akakapuutto-karhua vastaan, joka tappoi sen isän. Kaikkien, jotka tunkeutuvat meidän alueellemme, on kuoltava. Kuolette joka ainoa. Minä tapan sinut. Mutta Cross kuolee, jos me emme auta. Lopeta nyt, muuten minun täytyy tappaa sinut. En välitä, vaikka kuolen. Taitaa pelätä minua kuollakseen. Sinä haluat kovasti tappaa sen. Kerronko kuka olen ennen kuin tapan sinut? Sinä kuolet. Minun täytyy heti tappaa se. Olen suuri sniper, joka tappaa kaikki vihollisensa. Nyt minä sinut tapan. Tapa se. Moss tappaa, jos sitä ahdistellaan. Mitä jos Moss on tappanut Hopeanuolen? Hetken minä jo luulin, että sinä kuolisit. Se on kuollut välittömästi. Kirroton roistot, minä tapan ne kaikki. Tämä on käsky, niiden on kuoltava. Me tapamme Benin ja ne 3 veljestä. Me tapamme ne kaikki. Olette tunkeutuneet minun alueelleni ja tappaneet yhden ystävistäni. Minä tapan teidät kaikki. Tappakaa kaikki. Tapetaan ne kaikki. Kostetaan Benin kuolemaa. Nyt olen
armoissamme, te kuolette kaikki. Tappakaa ne kaikki, kuuletteko? Hyvä, tapa se. Kuka sen on tappanut? Tulkaa sitten tappamaan nämä loput. Sinä siis tapoit Benin. Pois tieltä tai tapan sinut niin kuin Beninkin. Minä tapan sinut. Miksi sinä tapoit Benin? Sinä kuolet. Se, joka koskee minuun, kirjoittaa samalla kuoleman tuomionsa. Meidän kimppumme hyökättiin ja olimme molemmat vähällä kuolla. Näen silmissäsi, että haluat kostaa Benin kuoleman. Minä tapaan sinut. Ben etsii koiria, jotka ovat valmiit taistelemaan Akakapuuttokarhua vastaan ja tappamaan sen. Me emme lähde sinne kuolemaan, Moss. Minä tapaan aina viholliseni. Ne tappavat teidät, jos koskette minuun. Ne ovat meidän alueellamme ja me tapaamme ne, jos ne eivät heti häivy. Painu kertomaan, että me tapaamme ne, jos ne eivät häivy täältä. Tuo koira tappoi Roin. Minä tiedän. Minunkin tekisi mieleni tappaa se. Sniper uhkasi tappaa minut. Älkää tappako minua. Sniper olisi tappanut minut, jos en olisi tehnyt sitä. Cross, ole kiltti ja sano Benille, ettei se tappaisi minua. Tapetaanko se? Minä voin tappaa sen puolestasi, Ben. Tapan sinut, jos vielä tulet silmiini. Minä tapan sinut. Muuten me tapamme teidätkin ja pistämme suihimme. Nuo siis tappoivat meidän ystävämme. He tappoivat yhden vaadestamme ja raahasivat ruumista metsässä. Me tapaamme teidät. Sehän on kuollut koira. Mitä jos ne kirjoitut roistot ovat tappaneet sen? Te kuolette joka ikinen. Ne jäivät meidän ansaamme ja me tapaamme myös kaikki ikäkoirat. Katso, miten vihollinen tapetaan. Veljesi kuolee niin kuin oikea ikäsoturin tuleekin. Minä tapaan sen. Ben ja sen ystävät ovat kuolemaisillaan. On hirveää, että yksi niistä, jotka tekevät kuolemaa, on Ben. Minä tapaan teidät kaikki. En voi antaa Punasilmän kuolla tuolla tavalla. Nyt sinä kuolet, Punasilmä. Jos Ben kuolee, kuolet sinäkin, Punasilmä. Ja sen pennun minä tapan itse. Tappakaa ne! Se aiko tappaa sen pennun. Miten voitte antaa sen tappaa minun pentuni? Etkä sinä pelkää kuolla? Mutta en voi tappaa sinua, koska sinulla on tuo pentu. Se olisi pitänyt tappaa. Muistakaa, että me kokoamme koiria, jotta voisimme tappaa Akakapuuton. Mutta johtajahan on kuollut. Se kuolee. Lopeta, et saa tappaa sitä. Lopeta, et saa tappaa sitä. Tappakaa se! Hienoa, nyt voi tappaa kaikki samalla kertaa. Liikkumatta! Muuten minä tapan toverinne. Minä tapan, jos liikahdattekin. Tappakaa ne! Ne tappavat meidät, jos emme tee jotain. Nopeasti, muuten ne tappavat teidät! Tappaa saa, mutta se on tehtävä reilussa kamppailussa. Tappakaa ne! Sinä kuolet! Jos minä kuolen, haluan, että sinä ryhdyt lauman johtajaksi. Olemme tehneet turhaa työtä, jos kuolet tänne. Kuole mielelläni hyvän asian puolesta. Se ei näytä ollenkaan pelkäävän kuolemaan. Äsken sinulla oli tuuria, mutta jos jatkat, se tappaa sinut. Mutta puolet laumastamme on kuollut. Kuolette joka tapauksessa. Voisimme helposti tappaa ne. Et saa kuolla, Ben. Pysykää loitolla, muuten minä tapan teidät. Me tapamme teidät kaikki. Karhun selässä sojotti 3 harppuunaa, mikä todisti, että miehistö oli yrittänyt tappaa sen ennen kuin se tappoi heidät. Emme voi tehdä muuta kuin tappaa se. Miksi se ei tappanut minua, kun se olisi voinut tehdä sen? Olin oikeassa. Se houkutteli meidät tänne, että Akakapuutto auttaisi sitä tappamaan meidät. Se tappoi hirviökarhun yhdellä ainoalla iskulla. Akakapuutto tappoi kaikki, jotka tunkeutuivat sen alueelle. Taidat pelätä kuollaksesi. Karhutkin luulivat sitä kuolleeksi. Se oli käynyt kuoleman porteilla. Nyt minä tappaan Akakapuuton. Toivon, että saisit kokea tämän, Benitsakura, että saisimme yhdessä tappaa Akakapuuton. Akakapuutto, et saanut minua hengiltä, mutta minä tapan sinut. Cross, minä en aio kuolla. Valmistaudu kuolemaan. Nyt me tapamme sen. Saat olla ylpeä, että juuri minä tapan sinut. Minä tapoin sen. Älä puhu roskaa, me sen tapoimme. Päästä se sitten vasta, kun se on kuollut. En aio kuolla ennen kuin olen varma, että Akakapuutto on kuollut. Kyllä me tapaamme Akakapuuton. Minä kuolen tänään, mutta ensin yritän parhaani mukaan tappaa Akakapuuton. Johtaja, tapa sinä Akakapuutto vain. Sinä pystyt siihen. Ben ei hellittänyt otettaan, vaikka se oli kuolemaisillaan.
Itsepintaisesti se piti kiinni häiritäkseen Aga Caputoa niin, että johtaja saisi tilaisuuden tappaa sen. Aga Caputon tappaminen on ainoa tapa pelastaa Ben. Nyt Aga Caputo on sokea. Nyt meillä on tilaisuus tappaa se. Tapetaan se! En halua nähdä ystävieni kuolevan. Saimme syntymälahjana taidon iskeä kuolettavasti. Iskeä kuolettavasti. Johtaja ei voi sallia, että karhu tappaa enää yhtään koiraa. Siksi se päättää käyttää viimeistä keinoaan tappaakseen Aga Caputon. Olkaa nopeasti, muuten se tappaa meidät! Nyt minä annan sille kuuluisan kuolettavan iskuni. Se nousi ylös, vaikka sen pitäisi olla kuollut. 6,5 vuoden ajan hirvittävä Aga Caputo-karhu ehti levittää pelkoa ja kuolemaa, missä vain liikkuikin. Nyt kun Aga Caputo on kuollut, metsät ja vuoret kuuluvat Hopeanuolelle ja villikoirille. Hopeanuoli keräsi villikoirat kokoon ja niiden ansiosta Aga Caputo on nyt kuollut. Kuolleet haudataan ja elävät jatkavat elämäänsä. Johtaja on